Herra Marsalkka, sotaveteraanit ja juhlayleisö valmiina Iisalmen Rukajärvi-keskuksen avajaisiin. Tervetuloa. Arvoisa kutsuvieraat, arvoisat veteraanit. Minua ilahduttaa, että vihdoin olen voinut tulla tänne luoksenne, saadakseni kerrankin henkilökohtaisesti tutustua teidän elämäänne sekä kiittää teitä täällä suorittamastanne suuriarvoista työstä. Olen seurannut divisioonanne monia kunniakkaita vaiheita, miten se askel askeleelta on edennyt syvälle korpimaastoon. Murtaen kaikkialla vihollisen vastustuksen ja saavuttaen loistavimmat voittonsa Tuulijärven, Repolan, Omelian, Ontrosenvaaran ja Rukajärven verisillä taistelukentillä. Kiitän teitä menestyksistänne, monista urotöistänne sekä luotettavasta raskaasta vartioinnista, jonka olette suorittaneet maallemme sillä näyttämöllä, millä 14. divisioona uskollisesti ja sitkeästi on taistellut useinkin vihollisen huomattavaa ylivoimaa vastaan. Lausun teille erikoiset lämpimät kiitokseni siitä suuremmoisesta lahjasta, jonka tänä päivänä saamme teiltä vastaanottaa. Komean Rukajärven keskuksen arvoa kaikkine siihen kuuluvine lisää silmissäni tietoisuus, että olette tähän kauniiseen työhön, on kesken sodan vaativia rasituksia osallistunut edustajia divisioonan kaikista joukoista. Valmistaakseni tämän meille ilahduttavan yllätykseen, kiitän vielä kerran sydämellisesti teitä kaikkia. Toivotan omasta puolestani teille jokaiselle jatkuvaa menestystä niin hyvin nykyisen tärkeän tehtävänne täyttämisessä kuin elämässänne perheittenne parissa. Samalla käytän tilaisuutta esittääkseni parhaat kiitokseni Lotille siitä suurimerkityksellisestä työstä, minkä he ovat suorittaneet täällä kaukana omista kodeista, vapauttaen täten lukuisia toisia käsiä varsinaisia taistelutehtäviä varten. Että tekin, arvoisat Lotat, sen lisäksi olette uhranneet vapaa-aikaanne saadaksemme keskuksen myöskin sisustuksensa puolesta mahdollisimman viihtyisäksi, tekee tästä keskuksesta minullekin yhä rakkaamman. Kiitän teitä lämpimästi tästä keskuksesta, joka henkilökohtaisestikin minua syvästi lämmittää. Vielä kerran kiitokseni veteraaneille urheasta uhrauksesta ja työstänne maamme puolesta.
Oikein hyvää päivää sotiemme veteraanit, marsalkka ja juhlayleisö. Minulla on kunnia Raimo Jokisalmen kanssa esittää teille Rukajärven laulu, joka on kuten Teemu kertoi jo sanoittajan nimen, mutta se on sävelletty taikka ympätty Viinisuun Maarin italialaisen kansan sävelmän säveleen. Ja epäilepä, että Iisalmessa ei ole kuullut tätä laulua. Näillä sanoilla aikaisin. Meille niin tuttuu, jääpi muistoinen aikojen taa. Vielä vanhana käy sitä juttu, korpikonnat kun yhteen saa. Täällä muuten me vielivät parhaat, maamme puolestaan. Nuo harmaat, rahot ristit vain karsikossaan. Muut ei herroilla ei, vannistoon kun mein. Vai tiemme nyt raskas ja mutkainen lie, kerran se kotiin vie. Valkovuokot ei kukkineet silloin, tuolkan kallan Rukajärven. Soilla tursut vain poksuivat illoin, joku nähnyt liikiden hirven. Tuolet uttavat aukeat haavat, rämen rammat niin lohtuttamat. Intävät uhkeat varat, sirka kemin ne kahvitsevat. Muut ei herroilla ei, korpikan perjätä ei. Vaik tiemme nyt raskas ja mutkainen lie, kerran se kotiin vie. Töitä valkeita valvottu montaa, univertaansa vaatinut ei. Vanha taipuuta lausumatonta, mitä tuulet ne lämpeen vei. Siellä tyttömme muistavat meitä, rivit rakkaat terveiset. Kuljemme taistojen teitä, koska pääsin taas heidän tuon. Muut ei hermoilla ei, kurhia haaveilla ei. Vaikkiemme nyt raskas ja mutkainen lie, kerran se kotiin vie. Talvet ankarat, tuuliset tuivat, syksyt synkät ja polkot kenties. Eirikon kesä helteen ja parhaat, aina muistavi partiomies. Hokiun hoito ei ole hetkeen, lomat kiertuu et pyydykkeen muut. Kalareissut ja metsästysretkeet, hymyn veti jo poikien suun. Muut ei hermoilla ei, vastukset peljätä ei. Vaikkiemme nyt raskas ja mutkainen lii, aina se kotiin vie.
tiemme nyt raskas ja mutkainen vie, Herran se kotiin vie. Muut ei helpoilla ei, luontomme lannistuu ei, vaik tiemme niin raskas ja mutkainen vie. Herran se kotiin vie.